Hei, uutisia. Ja tässä on tosiaan niinku uusi tavallaan niinku, ja tässä tosiaan Vimpelin uutistoimisto on postannut. Hei anteeksi, miten toi kondomi liittyy tuohon räjäytykseen? Ja niin kuin mä just avasin, niin se tavallaan ilmoitusyksikö, minkä Niilo 2 oli lähettänyt Lahteen, oli tosiaan kondomin sisällä, että tavallaan mä en sit tiedä, onko tää joku tavallaan niinku, että se skippaa niinku radarin, että ne radarit ei huomaa, onko tää joku taktikoninen liike vai mikä siinä on ollut kyseessä, mutta siis on ollut osa. Hei tuomari, miten kondomit liittyy ilmavoimiin? Voisiko uutistoimitto olla turpa kiinni? Auta tämän kanssa. Jouko, Sebu, please. Joo. On se hienoa nähdä. Älä laita sitä vielä. En laita. No niin, nyt se vitun luuta lentää. No niin vittu. No niin, mä pidän nyt tästä vitun Harry Potterista nyt kiinni. Ota nyt toi vitun keissakuula. Ja laita se... Ei saa. Kato missä toi yksi on. Jätää. Aina hoitisikö näin. Ei. Versi tippuu just. Oi. Miks me nyt uudestaan mentiin? Onni. Tuu. Miks Onni laittoi vaikka peliin? Oiva vitun retardi. Sä laitoit easy-modella meidän peliin. Ei pelata easy-modella. Toki on, se laittoi peliin. On voimatoive. Älä vittu. Ai vittu! Help! Mä oon jumissa. Hei, mä kuolen. Ja Sebulla on tää. Älä nyt sä koske tähän, kun mulla oli kaikki ihan hyvin. Vittu, ota sit sä. Kuoliko se? Kato sen harjoitus. Nyt se on. Vittu Onni saatana, mä oon tässä koko ajan vittu treidaillu. Älä treidaile vaan Gigasta, onks melkein Joo, jatka. 2 kiloa? Mä ammun vaan johonkin. Joo, mutta siinä on vihoja kyllä. Joo, ei mitään hajuu missä. Siis siinä sillalla. Ja se siinä miten on se vaikea. silta. Mä näen tästä pilotiikin kuskilla, vaikka me pyöritään ympärään. No mä en näe, vittu, tiedätkö paljon tää potkii tää ase koko No ajan. kun mä älä ammun. ammu sit vaan tähtää ja sit ammu. No tähtää, vittu. Kaveri vetää jotain vittu helveti kuperkeikkoja tällä kopterilla sanoo, että vittu tähtää. Joo, vittu. Kyllä. Nyt sä voit tähtää. Ai tehdä. Stabiilisti. No, Siinä on. Tuolla. Miksi kukaan ei mulle sitä vitusta tavoa?
yksi autisti afkaan tässä vitun mun ruumilla, saatana savu kädessä. Niinku sillä olisi pikkupoikalla on kulli kädessä ja se kattoo jotain vitun jynkkyy telkkarissa, kun faija hakkaa sen vitun mutsiin. Mitä helvettiä? Oletko siitä sumputtaa sun fajan aamuun vai mitä? Jumalauta! Mitä helvettiä tää nyt on? Kiva kun tulitte pelaamaan ja vaan kaikki afkaat. No, emme jaksa tehdä mitään, kun joku raivuu. Voi vittu. Aina se sinne vielä tolleen. Mitä sammuu? Päästä tirtti. Ui saatana, varo vähän. Oi